Konnevedellä Leppilahden tie 20 osoitteessa tarjolla tontti, jossa varasto WC. Tontin koko 5954, rakennusoikeus 204. Sähköt, tasattu rakennuspaikka, jossa murske, suodatinkangas sekä imeytys sauna kautta kantovedelle. Hyvä vesikaivo. Rantaviiva taisi olla noin 80 metriä. Rakennuspaikka 25 metriä rannasta, 8 kertaa 10, 8 kertaa 11 kokoiselle mökille. Rannassa tynnyrisauna, jonka voi säilyttää tai sitten käyttää rakennusaikaisella pesulla käyntiin. Pystymallin tynnyrisauna. Laitan siitä tuonne lisäkuvia vielä. Hiekkaranta, keitele, puhdas vesi, kaislaton hiekkaranta. Iso selkä heti tuosta tavoitettavissa.